joutuu ihan sitä lisää. Niin, ja sitten nykypäivänä on aika näin tullut kammata, niin sä näet, että niiden kasvukarvat on kammattu, että niistä tulee sellaisia tällaisia, että se on vedetty Se on itse asiassa sitten tipuprofiilia, niin voidaan verran huonolla. koska se on ainoa. Kasvaako ne ihan viimeisellä? Sillä vähän itse tietää tuolla, mutta ei kaikki tiedä siitä. Se Anja tuntee. Tai siis tupla poika. Tuomari vielä sanoo sen siinä, että ei näytä sitä. Se on. Se kyllä se tuntuu sillä lailla hienolta. Kun ei vaan märehti rupea sekaan. Lähtövuorossa 84 Australian kelpi Anta ja Mia Tikkanen.